Hyvää huomenta, hyvät kuulijat. Tervetuloa aamuteemin seuraan meidän kanssa. Mari ei juuri nyt ehtinyt paikalle. Meillä on varastudio, koska äänilähetit on toisessa studiossa. Toivottavasti kuulette äänen. Egyptin vallanvaihdosta ei tullut mitään. Mubarak jatkaa edelleen vallassa ja ei suostu lähtemään mitenkään kirveellekään. Erittäin vakava tilanne. Ihmiset kadulla paremmin. Meillä on tänään mukavia vieraita. Ensin tulee Lähi-idän tuntia ja Antti Tuisko on meillä vieraana. Kello 6.55. Ja meidän on semmoinen Charlie Salon Pastra. Tietää hyvin Lähi-idän asioita. Sitten meillä on mukava Mari tulee studioon 6.55. Se on Paavo Väyrä, kaksi Reitinin veleitä. Sitten eräs on Lenita Airis, erittäin arvosta ihminen, ystävä. Sitten 7.30 Aakko Hämeenä Aakkola studiossa. Lähi-idän asiantuntija ja Turun yliopistossa professori. Egyptin presidentin vierailuna puheen näin 8.12, missä hän ilmoittaa siirtymävaloa. Sitten meillä on tietenkin Antti Tuisko, 7.15. Mitä Antti, kun on uuden levy, Sämpun takaa. Ai Mari näkyy olevan tuolla jo tulossa. Sitten lopuksi vielä taiteilija Matti Esko, rekkamies, maattoman lavalla. Sitten vielä aamun viime vieraan Andy McCall, Hanoruksen tunnettu solisti. Hyvä ystävä. Mike Monroe pääsin kovia menoja, tiedä missä hän oikein onkaan. Mike terve. Menemme nyt aamun ensimmäisen uutisiin.